Tosiaan tervetuloa tähän kotikokoukseen. Ja tuossa 2 iltaa takaperin, kun mä rukoilin ja kyselin Jumalalta, että mitä mä tässä kokouksessa puhuisin. Ja sen rukouksen jälkeen mä avasin Raamatun. En tarkoita sillä sitä, että aina kun Raamatun avaa summassa vaan jostain kohti, että en missään tapauksessa ajattele niin, että Raamattu on niin kuin joku horoskooppi, että tuosta vaan kun aukaset, niin siinä on se oikea kohta, mutta nyt vain kävi sillä tavalla, että kun rukoilin ja avasin Raamatun summassa, niin yksi jae sieltä suoraan pongahti sydämelle ja Jumala alkoi sitä kautta puhua. Apostolien teoissa luvussa 28 on semmoinen tilanne, että Paavali on aika pitkälle tehnyt sen evankeliumin työn ja seurakuntaa on Rooman valtakunnan alueelle ja Kreikan alueelle syntynyt moniin eri kaupunkeihin. Ja tässä Apostolien teot luvussa 28 on se tilanne, kun Paavali on ollut siinä vankilaivassa ja Paavalia on viety Rooman keisarin eteen, ollaan viemässä tuomittavaksi sinne. Ja nyt se laiva on joutunut haaksirikkoon ja se laiva on sitten ajautunut sinne kuivalle karille ja matkustajat ja laivan vangit, Paavali mukaan lukien, on sitten uineet ja kahlanneet sinne Meliten saarelle, joka nykyään on tänä päivänä Maltan saari. Ja nyt ollaan siellä saarella ja tosiaan olin rukouksessa ja pyysin Herralta sanaa ja avasin Raamatun, niin tuli Apostolien teoista luvusta 28 tosi voimakkaasti tämä jae 3, missä lukee, että mutta Paavali kokosi kasan risuja ja kun hän pani ne nuotioon, tuli kyykäärme kuumuuden tähden esiin ja kävi kiinni hänen käteensä. Ja se myrkky tietysti vaikutti, totta kai siinä käärmeessä oli sitä myrkkyä ja väki odottaa siellä saarella, asukkaat ja laivan matkustajat, että kohta Paavali kuolee sen myrkyn vaikutuksesta. Mutta tämä, että tässä luki, että tuli kyykäärme kuumuuden tähden esiin ja kävi kiinni hänen käteensä. Kun me ollaan rukouksessa ja harjoitetaan viikoittain ja päivittäin rukouselämää, niin sehän on valtava asia, että Jumala kuulee meidän rukoukset ja vastaa niihin ja me pystytään rukouksella vaikuttaa maailmanlaajuisesti erilaisiin asioihin, kuten vaikkapa esimerkiksi Amerikan tilanteeseen tällä hetkellä, koska Pyhä Henki liikkuu kaikkialla. Mutta kun me rukoillaan, me ollaan silloin valheen isälle, saatanalle tosi vaarallisia. Semmoiset uskovat on paljon vaarallisempia, jotka oikeasti rukoilee. Ja niin kuin Raijakin saarnasi ja puhuu kerran, että on niitä isaskarlaisia, että tietää missä ajassa eletään ja mennään, niin rukouksen kautta se kuumuus lisääntyy ja se on aivan varma, että käärme hyökkää tavalla tai toisella. Ja kun mä olin lukenut tuon jakeen, niin mä oikein koin, miten Pyhä Henki niin sanoo mulle, että mitä uskovien pitää tehdä, kun käärme puree, kun paholainen puree ja hyökkää. Ja ensimmäiseksi mä ajattelin sitä, että siis saatanahan on niin suuri ja väkevä ja paha voima, että se on täysin armoton. Se pyrkii tuhoamaan uskovan fyysisesti,
Se pyrkii tuhoamaan uskovan psyykkisesti ja vielä tuhoamaan sen hengellisen elämän. Eli me ollaan pelottavan ison voiman kanssa tekemisissä. Ja nyt kun muutenkin eletään lopun aikoja, niin tässä ei ole varaa millään tavallaan leikkiä näiden hengellisten asioiden kanssa, että sitten joskus ensi vuonna tai ensi kesänä mä parannan rukouselämää tai ryhdyn jälleen lukemaan Raamattua tai jotain muuta vastaavaa. Että meidän pitää ymmärtää se, että paholaisen voima ja paholaisen juonet on tosi ovelat, mutta meidän pitää myös muistuttaa itseämme, että Jeesus on suurempi, Amen. Isä on suurempi ja että Jeesuksen veri on voittajan veri. Amen. Ja lopultakin paholainenkin on luotu, koska paholainen on Jumalan luoma. Hän oli ensin Jumalan parhaimpia sotavoimaenkeleitä, mutta sitten ylpeydestä lankesi. Ja jostakin syystä Jumala on nähnyt parhaaksi asettaa tämmöisen hyvän ja pahan taistelun täällä maapallolla. Ja meidän tehtävä on sitten valita, että ollaanko me Jeesuksen puolella, Jeesuksen opetuslapsia ja seuraajia ja matkalla taivaaseen iankaikkiseen elämään, vaiko siellä paholaisen puolella sitten matkalla kadotukseen. Mutta ensimmäiseksi, kun mä kirjoitin Googleen sitten saatuani tämän raamatun kohan, niin googletin, että mitä pitää tehdä, kun käärme puree. Ja se oli aika jännä, kun Googlessa oli ensimmäinen ohje, että pysähtyä ja olla liikkumatta. Ja sitten oli, että jos se vaikka puree jalkaan, niin nostaa se jalka ylös ja pysyä paikoillaan ja jotenkin jotain sidettä ja käärettäkin laittaa. Ja sitten lähdetään rauhallisesti hakemaan sitä lääkäriapua, että on hyvä mennä aina lääkäriin. Niin jotenkin tämä kosketti mua sillä tavalla, että niin se on, että kun paholainenkin hyökkää, ja kun se koetuksen tai kärsimyksen aika tulee, niin meillä täytyy olla paljon syötynä, sisäänajettuna, pureksittuna ja luettuna ja opiskeltuna sitä Jumalan sanaa, että me ymmärretään, kun se hyökkäys tulee, että mitä meidän tulee tehdä. Ja kyllä tässä itsekin, kun on 25 vuotta, 6 vuotta ollut uskossa, niin osaa sen jo ajatella, että kun paholaiseen hyökkäys tulee, niin että aina pysähtyy, odottaa ja kääntyy ensimmäiseksi Jeesuksen puoleen, koska meidän tunteethan lähtee välittömästi liikkeelle, koska tulee joku shokkiuutinen tai pelkotila tai joku semmoinen äkillinen, kun käärme puree äkkiä. Niin meidän on hyvä sillä tavalla osata odottaa Herraa ja tavallaan olla hetki liikkumatta ja siitä sitten Jumalalta ottaa se viisaus, että miten siinä pahassa tilanteessa kulloinkin toimii ja teen. Ja me mennään tuohon apostolien tekojen lukuun vielä takaisin, mutta sitä ennen mä pyörähän ihan lyhyesti täällä 2. Mooseksen kirja, luku 14. Täällä lukee ihan alussa, että Herra puhui Moosekselle sanoi israelilaisille, että he kääntyvät takaisin ja leiriytyvät Pi-Haritotin kohdalle Migdolin ja meren välille. Leiriytykää vastapäätä Baal-Sefonia meren rannalle. Ja Faarao on ajatteleva, että israelilaiset ovat eksyneet maassa ja että erämaa on saartanut heidät. Eli Moosekselle annetaan tämmöinen ohje, kun Israelin kansa on vihdoin ja viimein saanut Jumalalta mahdollisuuden päästä vapauteen.
Eli Jumala niin kuin tarjoaa meille mahdollisuutta aina päästä vapauteen, mutta monet asiat riippuu myös meidän omista valinnoista ja asenteesta, vaikka me oltaisikin uskossa. Eli tehdäänkö me asenteellisesti se Jumalan valinta, jonka Herra haluaa hänen sanansa mukaan, että me siinä jossakin asiassa tehdään, niin ajatelkaa tämmöisen sotataktiikan Jumala neuvoi Moosekselle, että pysähtyä sinne merenrantaan ja pyöriä siellä ikään kuin sen näköisenä niin kuin oltaisiin eksyksissä, jotta Faarao niin kuin harhautuu luulemaan, että israelilaisilla on siellä kauhea paniikki ja että he oikeasti ovat eksyksissä. Ja sitten koska Jumala tiesi, että Faaraon sydän on niin paatunut, että Faarao tulee hyökkäämään. Ja tavallaanhan me voidaan niin kuin hengellisessä mielessä ajatella myös niin, että Faarao edustaa paholaista ja sitten taas niin kuin Jumala sitä hyvän voimaa. Niin tuo Faarao kokoaa kaikki nuo sotavaunut ja me tiedetään se, miltä tuntuu, kun paholainen piirittää meidän koko elämämme. Ollaan niin kuin joka suunnasta ahtaalla ja saarroksissa ja tuntuu, että ei voi muuta kuin pelon keskellä lamaantuneena seistä paikoillaan ja se sisäinen maailma on tavallaan niin kuin kaatumassa sen pelon keskellä ja hädän keskellä ihan niin kuin nurin ja vihollinen painostaa ja välillä oikein repii ja hyökkää. Ja mehän tiedetään, että siihen liittyy myös se, että paholainen käyttää ihmisiä. Mutta mua niin rohkaisee ja lohduttaa aina tämä, että Efesolaiskirje 6 kuitenkin niin kuin Jumala antaa meille ohjeet, että se sota ei ole lihaa ja verta vastaan, vaan pimeyden voimissa ja avaruuksissa olevia pahuuden enkeliruhtinaita ja niitä voimia vastaan. Ja se antaa aina niin kuin voimaa sitten siihen, että jaksaa niille ihmisille antaa anteeksi, jotka ehkä siinä omassa elämäntilanteessa silloin osuu tavallaan niin kuin niitä paholaisen ja vihollisen nuolia ampumaan sinne meidän sydämeen. Mutta Paavali niin kuin opettaa siitä sota-asusta, että ottakaa yllenne koko Jumalan sota-asu. Ja Paavali opettaa myös siitä, että siihen sota-asuun, niin kuin Mooseksellakin oli tässä tilanteessa se sana ja hengen miekka kädessä. Eli Mooses sai suoraan niin kuin tuossa hätätilanteessa taivaasta Isän valtaistuimelta sitä puhuttavaa sanaa. Ja sitä Jumalalta tullutta puhuttavaa sanaa, mitä Mooses puhuu, niin me saadaan itsellemme lukea täältä Raamatusta, niin Mooseksella pysyy se hengen miekka ja sanan miekka kädessä, ja Mooses osasi käyttää sitä. Ja sitten kun mä mietin, että kun Jumala on antanut, kun se käärme hyökkää, niin meille tuon sota-asun, niin sitä uskon kilpeäkin. Että kun roomalaisella sotilaalla se uskon kilpi, niin sehän oli ihan oikeasti niin kuin tehty semmoisesta nahasta. Niin jos ei sitä kilpeä öljynnyt ja huoltanut ja se pääsi kopristumaan ja kuivuun, niin sehän pääsi se nuoli aina sieltä läpi ja haavoitti pahasti tai tappo. Niin mun mielestä on niin ihanaa, että Jumala on antanut käärmeen hyökkäystä varten meille uskon kilven, että me saadaan sillä torjua pahan palavat nuolet. Mutta se ei pysy vetreänä ja toimivana, jos ei meillä ole pyhää henkeä, rukouselämää, sanan lukua, sanan kuuloa. Me tarvitaan sitä kaikkea. Ja sitten monelle uskovalle koituu kompastuskiveksi, kun käärme hyökkää tai joku äkillinen tilanne tulee, niin ei pysytä totuuden vyössä. Ei sota-asu voi toimia, jos turvaudutaan valheeseen. Seurakuntien sisälläkin on liian paljon semmoisia tilanteita, että paimenet, työntekijät, johtajat, seurakuntalaiset
ei ole vilpittömällä sydämellä rehellisiä ihmisten edessä ja Jumalan edessä, niin että Herra voisi antaa sen oikeamielisen todistuksen ja sen ratkaisun siihen johonkin tilanteeseen ja asiaan, koska kyllähän Jumala on oikeudenmukainen ja haluaa viedä meidän asiat päätökseen, mutta jos ihminen lähtee itse niin kuin tekemään mutkia matkaan ottamalla vaikka totuudenvyön pois, niin se on aika vakava asia. Ja tietysti Jumala haluaa, niin kuin, että meillä on alttiuden kengät rauhan evankeliumille ja pelastuksen kypärä päässä. Ja että me niin kuin kaikella rukouksella, niin kuin Paavali sanoi, että tehkää tämä kaikella rukouksella ja anomisella kaiken aikaa niin kuin pyhien ja itsenne edestä. Eli sota-asu on myös niin kuin sitä varten, että ei vaan niin, että mä pyörin oman napani ympärillä ja suojelen itteeni vihollisen hyökkäyksiltä, vaan että kun ne vääjäämättä ne hyökkäykset tulee, niin me osattaisiin niitä välineitä käyttää ennen kaikkea myös toisten hyväksi, avuksi toisille. Ja nyt kun tuo Mooses on tuolla meren rannalla erämaan reunalla kansan kanssa viemässä kansaa sinne omaan kotimaahan, Kanaanin maahan, Israelin takaisin, niin tuo Faarao päättää hirvittävien sotavaunujoukkojen kanssa hyökätä Israelin kimppuun. Ja tietysti täällä lukee näin, ja tämähän on tuttuakin meille, niin tässä tämä toinen Mooseksen kirja, luku 14, tuossa jakeessa 11. Varmaan jokainen meistä löytää oman itsensä tästä. Ja he sanoivat Moosekselle, siis kansa sanoi, eikö Egyptissä ollut hautoja, kun toit meidät tänne erämaahan kuolemaan? Mitä teit meille, kun johdatit meidät pois Egyptistä? Eli tässä kansa joutuu sen kysymyksen eteen, että haluaako ne olla synnille orjia ja elää pelon orjina, koska monta kertaa se joku semmoinen, kun sanotaan, että sika palaa lätäkölleen, niin monta kertaa se voi olla, että se joku syntielämä tai joku asenteellinen väärä elämänmalli tai tapa, niin se on jotenkin niin tuttu tunkio meille, että siitä täytyy tavallaan ihan niin kuin ponnistaa voimaa ja tehdä työtä, että pääsee niin kuin Jeesuksen avulla tavallaan sieltä orjan elämästä sinne niin kuin vapaan puolelle, koska Raamattu kuitenkin sanoo, että sen, jonka Jeesus vapauttaa, niin hän on todellisesti vapaa, niin kyllä on mahdollisuus päästä vapauteen, mutta sitä vaan koetellaan niillä käärmeen hyökkäyksillä välillä, että miten me niissä tilanteissa toimitaan, ja jos me kestetään se tilanne läpi, niin meidän usko kasvaa ja suhde niin kuin Jumalaan syvenee ja luottamus ja rakkaus Jumalaa kohtaan kasvaa. Ja sitten täällä toinen Mooseksen kirja luku 14 edelleen, niin Faarao on lähtenyt hyökkäämään. Ja tässä jakeessa 13 sitten Mooses sanoo näin. Mooses vastasi kansalle, älkää peljätkö, pysykää paikoillanne, niin te näette, minkä pelastuksen Herra tänä päivänä antaa teille. Sillä sellaista, minkä näette egyptiläisille tapahtuvan tänä päivänä, ette koskaan enää tule näkemään. Herra sotii teidän puolestanne ja te olkaa hiljaa. Ja Herra sanoi Moosekselle, miksi huudat minulle? Sano israelilaisille, että he lähtevät liikkeelle. Ja sitten kansa pääsee Punaisen meren yli tuohon vapauteen. Mutta joskus meidät voi niinku vallata semmoinen siinä äkillisessä hädässä ja hyökkäyksessä semmoinen sokeuden tilakin, että me vain huudetaan Jumalalle. Päivästä, viikosta, kuukaudesta, vuodesta toiseen lamaantuneina huudetaan, että Jumala auta, missä sä Jumala oot. Ja Jumalalla olisi ollut jo siinä
aikapäivää meille ohjeet ja vastaukset, millä tavalla lähteä liikkeelle ja päästä vapautumaan siitä tilanteesta, että tarvitaan kyllä sitä hengellistä näkökykyä. Ja Jaakobin kirjeessä Herran veli sanoo, että keltä viisautta puuttuu, niin sitä voi Jumalalta niihin tilanteisiin anoa. Mä menen tuohon apostolien tekoihin vielä liittyen tähän käärmeen äkilliseen puremaan, mutta sen verran sanoisin, että kun mulla on 3 poikaa ja niistä nuorin on 18-vuotias, niin tämä on vain niin kuin yksi esimerkki. On monia asioita minunkin elämässä, josta voisin kertoa teille, miten käärme on äkillisesti hyökännyt ja purru, mutta parempi puhua yksi esimerkki. Niin kun meidän Kalle oli 6 vanha, niin me yksi päivä huomattiin, että Kallen sormet ja kädet tärisi. Ja 2 päivää me siinä ihmeteltiin ja sitten me alettiin toden teolla huolestua. Ja me mentiin sitten päivystykseen ja lääkäri sanoi, että tuskin tässä nyt mistään vakavasta ja vaarallisesta on kyse. Ja lääkäri siinä odotteli oikein, että tuleeko se tilanne, että hänkin pääsisi livenä näkemään, että kädet tärisee ja sormet hyppi vähän silleen hallitsemattomasti. Ja no onneksi siinä sitten tuli se tilanne. Ja se lääkäri sanoi, että ei, kyllä tämä ei ole normaalia, että nyt minä laitan teidät varmuudeksi lastenosastolle sisälle. Ja siitä sitten suurella rytinällä ja vauhdilla tapahtui niin, että meidän Kalle oli tosiaan 6-vuotias ja tuli hyvin sairaaksi ja tuli tosi kova aivokuume. Ei aivokalvon tulehduskuume, vaan ihan aivokuume ja houria oli sekaisin. Ja meidän täytyi siinä kuunnella kaikkea, että hän voi halvaantua, hänen kehitys voi pysähtyä kokonaan, hän voi kuolla, niin ja niin monta prosenttia voi kuolla. Sen selkärangan läpi sieltä selkäytimestä otettiin niitä näytteitä ja laboratoriokokeita piti odottaa ja tilanne paheni pahenemistaan ja melkein 3 viikkoa mun mies oli joka yö siellä sairaalassa oman poikansa vierellä ja me rukoiltiin ja seurakunta rukoili ja uskovia ja ystäviä kaikkialla ja joka puolella rukoili. Ja sitten pikkuhiljaa alkoi tilanne hyvin hitaasti milli kerrallaan mennä parempaan suuntaan, mutta sekin tilanne ja hetki, kun lapsi makaa sairasvuoteella ja sitä sänkyä lykätään sinne aivojen magneettikuvaushuoneeseen ja sä odotat niitä tuloksia, niin ne on tosi pelottavia ja murtavia hetkiä ja sä et voi mitään muuta kuin vaan olla Jumalaan yhteydessä, että Herra, sä näet tämän tilanteen ja sä ilmestyt vielä Herra ja sä voit auttaa ja tavallaan se epätoivo ja toivo tunteiden tasolla siinä vuorottelee, mutta samanaikaisesti sun täytyy olla tietoinen siitä, että voi käydä vaikka niin, että oma lapsi kuolee. Että sä et saa ikään kuin Jumalalta eeltä käsin vastausta, että kuule, on ihan rennosti vaan ja hymyile, asia päättyy hyvin. Tai vaikka joku profetoiski sulle, että asia päättyy hyvin, kuule, mä oon saanut Herralta näin. Et sä pysty uskoa sitä siinä, koska se on niin kuin rankka se tilanne, mutta Kalle siitä sitten pikkuhiljaa vahvistui ja parani. Ja sitten hän oli 12-vuotias, kun Kalle oli niin kuin itse nähnyt yöllä semmoisen unen, että tyhjässä muoviämpärissä oli tarantella hämähäkki myrkyllinen. Ja että hän siinä unessa yritti sanoa, että äiti,
tuo hämähäkki ei ole lelu, että se on oikeasti myrkyllinen ja vaarallinen. Ja minä olin siinä Kallen näkemässä unessa, ottanut sen ämpärin ja lähtenyt pihalle siivoaan kukkapenkkejä ja ruvennut sinne ämpäriin laittamaan niitä ritkaruohoja, niin se myrkyllinen hämähäkki siinä unessa hyökkäsi mun päälle ja puri mua ja sen jälkeen loikkas Kallen päälle ja puri Kallea. Ja tuon unen jälkeen mulla ei ollut sekunnin rauhaa. Ja sitten tapahtui niin, että uskova ystävä veli, joka on rukoileva, niin yhtäkkiä yhdessä rukoustilanteessa 2 päivää tuon unen jälkeen, Kallen näkemän unen jälkeen, tämä veli sanoo, että kaikki ei ole hyvin, että jotakin tulee tapahtumaan. Ja mä tiesin heti, että se on mulle. Ja mä niinku taistelin sen asian kanssa, että mä sain pidettyä luottamuksen ja turvan Jumalassa, vaikka mulla ei ollut täyttä rauhaa. Ja sitten meni 2 päivää siitä, kun veli sanoi näin. Ja yhtäkkiä keskellä päivää kello 12 meidän Kalle huutaa kotona kauhuissa, että isi, mikä mulla on, ja pyörtyy ja rojahtaa lattialle ja sätkii siinä levottomasti ja menettää tajuntansa. Ja sitten hälytetään ambulanssi ja taas mennään sairaalaan ja tuli niin kuin aivotulehduksen jälkitautina epilepsia, joka sitten on saatu hyvin niin kuin hallintaan lääkkeillä, mutta että tämän kaltaisia ne on ja näissä tilanteissa niin kuin koetellaan se, että saako Jumala olla Jumala ja meidän tukena ja turvana, ja niissä tilanteissa se usko sitten kasvaa. Mutta tämä apostolien teot, missä Paavali, apostolien teot luku 28, missä Paavali on nyt sitten haaksirikossa niiden toisten matkustajien kanssa ja sitten niiden saaren asukkaiden kanssa, niin täällä tosiaan oli tämä, että kun saaren asukkaat näkivät tuon elukan käärmeen riippuvan kiinni hänen kädessään, sanoivat he toisilleen, varmaan tuo mies on murhaaja, koska Kostotar ei sallinut hänen elää, vaikka hän pelastuikin merestä. Niin tämä, että kun tuo käärme äkillisesti puri Paavalia, niin ajatelkaapa sitä, että Paavali oli sitä ennen ollut jäätävällä merellä, niin kuin, että päivän valoa ei ollut tullut ja se myrsky repi ja raasto ja ne oli kuoleman hädässä niin 14 vuorokautta. Ja sitten niin mies on niin palelluksissa ja jäässä Meliten saarella ja sitten vielä niin vihollinen tavallaan niin hyökkää lisää ja käärme puree niin äkillisesti. Niin sitten vielä tässä nämä taikauskoset, että varmaan tuo mies on murhaaja. Niin voisin kuvitella, että miten Paavali niin kuin ymmärtää tuossa hetkessä, että paholainen haluaa häntä vielä muistuttaa menneistä synneistä. Koska Paavalihan sanoi, että hän on syntisistä suurin, niin jääkö mulle sitten se syntisistä toisiksi suurin paikka? Tiedän kyllä omatkin suuret syntini, mutta vihollinen on kyllä mestari muistuttamaan, että sinä olet murhaaja tai muistatko silloin teit niin ja niin. Yksi uskova mies, joka luterilaisessa seurakunnassa oli armotettu veli ja on Herran luona taivaassa tällä hetkellä. Semmoinen kuin Jussiksi häntä kutsuttiin, mutta Juhani oli etunimi Ainali. Niin Jussi kertoi, että hän montakin kertaa alttarilla palveli ihmisiä, mutta kerran hän oli alttarilla ja erään naisen suusta, jota hän alttarilla palveli, niin semmoinen demoninen ääni luetteli kaikki hänen syntinsä.
Ja tuo armotettu veli tajusi siinä, että se ei ole tuo nainen, vaan se on suoraan paholainen, joka puhuu. Ja tuo veli sanoo vaan rauhallisesti, että niin, sinä kyllä tiedät, perkele, kaiken mitä minä olen tehnyt, mutta minä muistutan sinua siitä, että minä olen nyt uskossa ja Jeesuksen veri on pessyt minut puhtaaksi. Niin me saadaan sitäkin, kun käärme hyökkää, niin sitäkin sota-asua käyttää, että me saadaan muistuttaa niin kuin paholaista siitä, että Jeesus on suurempi ja tarttua siihen anteeksiannon ja veren evankeliumin voimaan kiinni. Mutta sitten myös niin kuin siinä vaikeassa painostus- ja hyökkäystilanteessa, niin me voidaan muistuttaa myös Jumalaa hänen omasta sanastansa. Niinkö Hiskia, joka oli Jumalaa pelkääväinen kuningas, niin Hiskiahan vetosi Jumalan sanaa ja turvasi, ja Herra armahti häntä niin, että se sairaus meni pois ja Hiskia sai elinpäiviä lisää. Eri Raamatun kohdista me voidaan ihan lukea vaikeassa tilanteessa, me voidaan vaikka joku psalmi lukea itsellemme ääneen ja samalla me luetaan se Jumalalle ja sanotaan, että Herra, että olen esirukoilijoiden varassa, minulla ei ole voimia edes itselläni rukoilla, mutta luin tämän psalmin ja tämä on sinun sanasi ja muistutan, Herra, sinua nyt sinun sanastasi. Jos sinä vaikka lukis näin, että hädän päivänä huuda avuksi Herran nimeä, niin hän pelastaa sinut ja vastaa sinulle, niin sillä me jo muistutetaan Herraa. Ja kyllähän Jumala sanastansa vastaa ja Jumala lähtee sitten ajallansa hetken aikaa koeteltuansa meitä toimittamaan jo kovaa kyytiä sitä apua. Martalle ja Marjallekin se näytti tulevan liian myöhään se apu, mutta siellä oli niin valtava Jumalan ihmetteko, Lasaruksen kuolleista herättäminen, että joka myös muuten muistuttaa meitä siitä, että Jeesus tulee hänessä poisnukkuneet herättämään uuteen iankaikkiseen elämään ja että meillekin tulee se lähtö pilvissä ja tuulissa morsiammen tempaus sinne Herran luokse. Tuotakin mä oon niin kuin miettinyt, että kun me eletään tässä ajassa, kun me ollaan uskossa, niin Jeesus asuu meissä, Pyhä Henki asuu meissä, mutta me kuitenkin eletään tätä elämää ja tätä aikaa lihassa. Ja meidän liha sotii kaiken aikaa Jumalan sanaa ja tahtoa vastaan ja me niin mielellään valittaisi toimia ja tehdä väärin. Jos joku loukkaa meitä, tekisi mieli kostaa sen sijaan, että nopeasti antaisin anteeksi ja niin edelleen. Niin sitten kun Jeesus on hakenut meidät taivaan kirkkauteen, niin sitten meillä ei ole enää taistelua lihanruumiissa, koska meillä on ylösnousemusruumis, mutta tästä Paavalin tästä taistelutilanteesta ja siitä, miten Jumala sanoo Mooseksellekin, että olkaa te hiljaa ja katsokaa minkälaisen voiton ja avun minä lähetän, niin Paavali oli tässä kans tosi taitava, että Paavali antoi aina niin kuin Jeesuksen kulkea edellä. Ja sitten mitkä ohjeet Paavali Herralta sai, niin niihin niin kuin Paavali tarttui. Ja ajatelkaa tämän jääkylmän myrskyn ja laivan haaksirikon ja nälän ja käärmeen pureman keskellä alkaa merkillinen niin kuin herätyskokousten niin kuin matka. Kuinka moni jää niin kuin sota-asu pois tippuneena, kilpi voitelemattomana, nuolet poikki maassa, alttiuden kengät jaloista pois viskattuna, pelastuksen kypärä pois päästä.
kuinka moni jää tämmöisessä sotatilanteessa vaan halvaantuneena makaamaan paikoilleen. Paavali ei tehnyt sitä, vaan Paavali lähti liikkeelle ja sillä liikkeelle pano kannalla Paavali sai aina niin kuin uutta voimaa siihen arkeen ja mennä niin kuin evankeliumin työssä eteenpäin. Ja siellä saarella sitten oli sen saaren asukkaiden johtaja oli Publius, ja tämän Publiuksen isä makasi sairaana, niin Paavali rukoili ja paransi senkin ja sai valtavia herätyskokouksia pitää tuolla saarella. Ja tässä jakeessa 11 lukee, että 3 kuukauden kuluttua me purjehdimme sieltä aleksandrialaisessa laivassa, joka oli talvehtinut saarella ja jolla oli merkkinä Kastorin ja Polluksin kuva. Ja lopulta ne tulee sitten, purjehtivat toisella laivalla Puteoli nimiseen paikkaan ja lopulta sitten saapuvat Roomaan. Ja ajatelkaa, siellä Roomassakin niin Paavalille järjestyy asunto. Ja täällä vielä niin ihanasti lukee, että vuokra-asunto. Ajattele, miten siunattu ihminen saa olla, että pääsee lämpimän katon alle ja on vuokra ja vaatteet. Ja Paavali sai kuitenkin olla Herraa lähellä ja elää Jumalan sanasta. Ja tuo ihmeellinen vuokra-asuntokin järjestettiin, että ei heti tarvinnut siellä Roomassa niin kuin sinne vankilaan ja telotettavaksi mennä. Sitten täällä lukee, että täällä jakeessa 23, että, tai oikeastaan siis se, ottakaas nyt. Joo, ei kun se onkin tuosta jakeesta 17 jo, niin täällä lukee, että kun Paavali on tullut sinne Roomaan, niin jakeesta 17, että 3 päivän kuluttua Paavali kutsui kokoon juutalaisten ensimmäiset. Ja kun he olivat kokoontuneet, sanoi hän heille, miehet, veljet, vaikka en ole mitään tehnyt kansaamme tai isiemme tapoja vastaan, annettiin minut kuitenkin Jerusalemista vankina roomalaisten käsiin. Ja sitten tässä kerrotaan, että nämä juutalaiset tutki Paavalia ja totesivat, että hänessä ei ole mitään vikaa, mutta sitten toiset juutalaisista vastaanotti Jeesuksen ja toiset taas sitten niin kuin torjuivat. Ja sen takia Paavali sitten sanoo näille juutalaisille tässä jakeen 27 sanoin, sillä paatunut on tämän kansan sydän ja korvillaan he työläästi kuulevat ja silmänsä he ovat ummistaneet, että he eivät näkisi silmillään, eivät kuulisi korvillaan, eivätkä ymmärtäisi sydämellään, eivätkä kääntyisi ja etten minä heitä parantaisi. Ajatelkaa, sen synnin tunnon ja kääntymyksen takana Jumalalla on aina halu parantaa meidän, kohdata meitä ja parantaa. Mutta osa Roomassa olevistakin juutalaisista torjui Jeesuksen. En tiedä, miten Roomassa sitten juutalaisia näin paljon oli, kun se oli niin kuin Kreikan alueella osin, mutta jostain syystä sielläkin niitä oli. Mutta sitten tässä jakeessa 30 on tämä, josta äsken mainitsin, että ja Paavali asui omassa vuokra-asunnossaan 2 täyttä vuotta ja otti vastaan kaikki, jotka hänen tykönsä tulivat. Ja hän julisti Jumalan valtakuntaa ja opetti Herran Jeesuksen Kristuksen tuntemista kaikella rohkeudella, kenenkään estämättä. Ajatelkaa, koko apostolien teot päättyy sanaan, julisti Jumalan valtakuntaa ja opetti Herran Jeesuksen Kristuksen tuntemista kaikella rohkeudella, kenenkään estämättä. Tätä mä itsellenikin rukoilen ja toivon, ja tänäänkin kun Rytimäen koululla olin, että kenenkään estämättä ja pelkäämättä paholaisen hyökkäyksiä, nuolia, julistan Jumalan sanaa ja pelkäämättä opetan lapsille
Jumalan sanaa ja elämän sanaa. Ja sitten tässä samassa apostolien teot tässä luvussa 28, niin kun Paavali myrskyn jälkeen on ensin vielä siellä saarella 3 kuukautta ja sitten saapuu Roomaan, niin täällä on yksi jae, joka siis niin siunasi ja niin puhutteli mua, kun täällä jakeessa 15 lukee näin, että ja kun veljet, ja voisi sanoa, että ja kun sisaret, eli ja kun veljet ja sisaret siellä saivat kuulla meistä, tulivat he meitä vastaan Appi-foorumiin ja Tres Tabernaen kohdalle saakka, ja heidät nähdessään Paavali kiitti Jumalaa ja sai rohkeutta. Jos uskova eristäytyy niin kuin yksinäiselle saarelle, jää vihollisen motittamaksi eikä lähde sieltä liikkeelle ja alkaa väärällä tavalla pelkäämään tai säästelemään voimia, niin ei sitä voimaa koskaan tule. Mä oon huomannut sen, että voi olla tosi pahoja ja vaikeita tilanteita. Terveyteen kosketaan, uniin kosketaan, kotona voi tulla riitaa, häiriötä, ongelmia ja tulee semmoinen olo, että ei nyt minä olen niin voimaton ja heikko, että en minä pysty huomen aamuna kello 9 olla siellä koululuokassa opettamassa ja kertomassa. Mutta se täytyy vaan niin kuin pitää Jumalassa se selkäranka suorana, niin että pitää siitä kiinni ja menee, Jumala antaa voiman, niin kuin sota-asusta Paavali sanoo Efesolaiskirjeessä, että suoritettua ne kaiken pysyä pystyssä. Ja sitten kun se työ on tehty, sitten levätään. Mutta jos aina vaan on niin kuin lepäämässä ja että se joku erityinen voima tulee, niin meidän täytyy muistaa se, että ensin pitää tullakin heikkous, koska se on paradoksi. Siihen vasta voima voi tulla. Mooseskin lähti pelosta huolimatta kansan kanssa liikkeelle. Mooses sanoi, että katsokaa kansa, että toista niin suurta ihmettä ette tule näkemään, minkä nyt kun Faarao hyökkää, minkä ihmeen Jumala tulee järjestää. Lukekaa sieltä 2 Mooses 14, jos ette minua usko mitä sanon. Eli se, että kun se Mooses ojensi sen sauvan ja Punainen meri halkesi ja kansa meni kuivaa pitkin ja Faaraon joukot sitten hukkui ja tuhoutui sinne. Eli se kertoo meille siitä, että Jumalan voima on suurempi kuin mikään pimeyden voimien hyökkäys ja joukko. Tämä on sota, jota käydään edeltä käsin, voitosta käsin. Mutta jos me välillä epäonnistutaan ja kaadutaan, niin Jumalahan sanoo sanassansa myös, että vanhurskas kaatuu 7 kertaa, mutta Herra on jälleen voimallinen hänet nostamaan ylös. Eli noustaan ylös ja lähdetään liikkeelle. Emme pelkää edes koronaa. Ymmärrämme, että koronaan tai johonkin muuhunkin voi vakavasti sairastua, mutta emme niin kuin lamaannu ja jätä lähtemättä liikkeelle tekemättä evankeliumin työtä. Ja tuossa kun mä luin, että kun veljet siellä saivat kuulla ja tulivat Paavalia ja joukkoja vastaan, niin miten ihanasti he saivat niin kuin rohkeutta ja kiittivät Jumalaa, niin kerran eräs 30 nuori aviopari, heillä oli yksi oma lapsi, mutta tällä rouvalla oli hyvin suuri synnytyksen jälkeinen masennusriski ja myöskin semmoinen piilevä reumatauti, lupus, joka oireili välillä. Ja he päättivät, että he adoptoivat Afrikan maista niin kuin toisen lapsen itsellensä. Ja mä sain läheltä seurata sitä adoptioprosessia ja tälle rouvalle oli hyvin tärkeää, että se lapsi olisi mahdollisimman pieni. Sehän on päivänselvää,
että jos sun kotiin tulee 6-vuotias adoptiolapsi, niin hänellä on jo hyvin pitkästi sitä kivuliasta ja vaikeaa elämänhistoriaa edessä. Ja totta kai kun äiti haluaa lapsen, niin mieluummin haluaisi, että olisi edes vähän semmoinen vauvanen. Ja kun tuon adoptiolapsen puolesta rukoiltiin edeltä käsin, ja heillä ei ollut edes vielä tietoa, että saavatko he adoptioluvan vai ei, niin rukoiltiin tuon lapsen puolesta. Mulla tuli semmoinen profeetia heille, niin kuin siihen liittyy semmoinen juttu, että kun he olivat saaneet tiedon, että kyllä te tulette Ugandasta saamaan adoptiolapsen, niin heille oli samalla sanottu, että teidän täytyy varautua siihen, että hän on 3-5-vuotias. Ja sitten mä rukoilin tämän pariskunnan puolesta ja profetoin heille ja tuli, että lapsi, joka teille tulee, on vauva. Ja se oli mahtava tilanne, kun Paavali sai rohkeutta, siitäkö veljet tuli vastaan sinne Roomaan rohkaisemaan, niin kun me odotettiin mun miehen kanssa Kruunupyyn lentokentällä, kun ne tulivat Ugandasta ja heillä oli 6-kuinen afrikkalaistyttö, Merima oli heidän sylissänsä, niin saatiin niin kuin mennä sinne lentokentälle sitten niin kuin vastaan ja siunaamaan ja rohkaisemaan. Ja kun tuossa niin kuin Moosekselle Jumala sanoi, että kun Mooses huusi, kun Jumala sanoi Moosekselle, että miksi miten se nyt olikaan, että miksi sinä huudat minua avuksi, käske israelilaisten lähteä liikkeelle. Niin oli meidän elämäntilanne mikä tahansa, niin se vapautus, yksi osa sitä vapautusta on se liikkeellä oleminen. Niin sitten Jumala niin kuin sanoo Moosekselle sen jälkeen vielä, että Herra sotii puolestanne, olkaa te hiljaa. Niin mä mietin, niin kuin tuli tämmöisiä niin kuin sanoja ja lauseita mieleen, että kun omaan elämään niin kuin sijoittaa tämän, että niin kuin Joosafatkin, kun Joosafat Israelin kuninkaana joutui hyvin vaikeaan tilanteeseen, kun amalekilaiset hyökkäsi ja Joosafat kuuntelematta Jumalaa alkoi keräämään sotajoukkoja ja koko Israelin leiri oli pakokauhun vallassa. Ja sitten niin kuin Jumala melkein niin kuin karjasi Joosafatille, että olisiko sulla aikaa tulla mun eteen ja kuunnella mua. Ja sitten hämmästyttävää kyllä Jumala antoi Joosafatille erikoiset sotaohjeet, eli olkaa te hiljaa minun edessäni ja katsokaa, minkälaisen pelastuksen Herra tästä vaikeasta tilanteesta järjestää. Ja ne vastajoukkueen sotavoimat kärsi sen tappion ja Jumala järjesti ihmeellisen ratkaisun siinäkin tilanteessa Israelin kansalle, niin tavallaan niin kuin näissä meidänkin tilanteissa, että kun se äkillinen käärmeen hyökkäys tulee, niin pystytäänkö me niin kuin pysyä siinä ajatuksessa, että mä voin olla rauhassa, mä voin olla hiljaa, koska Herra sotii mun puolesta, niin mä saan olla ihan rauhassa. Jos ajatellaan vaikka tämmöinen, että taloni joutui äkillisesti ulosottoon, Herra sotii puolestanne, olkaa te hiljaa. Tai vaimoni pettää minua toisen miehen kanssa ja saa toisen miehen kanssa vielä lapsen. Herra sotii puolestanne, olkaa te hiljaa. Tai jos tulee semmoinen tilanne, että menetin työkykyni äkillisen sairauden tähden. Herra sotii puolestanne, olkaa te hiljaa. Tai sitten seurakunnassani pastorit eivät seuraa Herraa ja he ovat epärehellisiä. Ja taas Herra sotii puolestanne, olkaa te hiljaa.
Tai uskova ystäväni valehteli minulle ja petti minut. Herra sotii puolestanne, olkaa te hiljaa. Tai lapseni käyttää huumeita, olen hädissäni. Herra sotii puolestanne, olkaa te hiljaa. Tai minun uskoani pilkataan kodissani. Herra sotii puolestanne, olkaa te hiljaa. Tai narsisti on saanut itsetuntoni romuksi. Herra sotii puolestanne, olkaa te hiljaa. Tämmöisiä asioita ne monta kertaa elämässä on, ja se käärme voi purra hyvinkin äkillisesti, mutta Jumala on sanassansa antanut meille lohdutukset ja ohjeen ja avun, ja myös toisia ihmisiä Jumala haluaa käyttää sitten lohduttamaan ja auttamaan meitä niissä vaikeissa erilaisissa tilanteissa, ja ei anneta pelon, vihan tai katkeruuden tai häpeän tai menneisyyden asioiden ryöstää sitä vapautuksen ja pelastuksen matkaa kohti taivaan kotia, jonka Jeesus on meille niin ihanalla tavalla siellä Golgatan keskimmäisellä ristillä hankkinut. Ja vaikka me tiedetään, että paholainen tällä hetkelläkin jonkun kohdalla yrittää sitä fyysistä ja psyykkistä ja hengellistä puoltakin saada kokonaan tuhotuksi, niin siinäkin me voidaan tukeutua Jumalan sanaan, koska Jumalan sana on luotettava. Ja jos Jumalan sana sanoo, että salliessaan kärsimyksen ja koetuksen, hän on edeltä käsin valmistanut ulospääsyn niin, että se voidaan kestää, niin silloin me Jeesuksen kanssa yhdessä Jumalan sanaan turvautuen ja turvautuen uskoviin sisariin ja veljiin, pysymällä Jumalan sanassa, rukoilemalla ja etsimällä Herraa, me selvitään niistä pahoista ajoista ja niistä äkillisistä käärmeen pettävistä hyökkäyksistä. Aamen. Aamen.